Mennäänkö me tonne? Jep. B. Sherman, 42 Wallaby West, Sydney. Jep. Sen kun uimme vain suoraan. Sen kun uidaan, sen kun uidaan. Tori. Kylläpäs tämä vie aikaa. Hei, miten oli sarvausleikki? Miksei? Okei, mä ajattelen jotain oranssia. Ja se on pieni. Minä? Oikein. Okei, mutta tätä sä tekin. Se on niinku oranssi ja pieni. Minä? No joo, herra Välnipää. Oranssi ja pieni ja raidakas. Minä. Ja seuraava kaiketi, minä. Okei, oot sä medio. Hetkinen, olen taatusti nähnyt nämä samentumat jo. Elikäs olemme jo uineet tästä. Elikäs kierrämme ympyrää. Elikäs emme ui suoraan. Hei. Meidän on päästävä pintaan. Tule, mietitään pinnalla. Tule nyt jo. Tule äkkiä. Hei. Eh? Rentoudu. Hengitä syvään. Ja nyt kysytään joltain neuvoa. Hyvä idea. Ja keneltäköhän? Täällä ei ole ketään. No kai tää nyt joku on. Tämähän on valtameri. Ei me olla yksin täällä. Kato taas. Ei näy ketään. Ei näy. Ei ketään. Hei, tuolla on joku! Hei, anteeksi! Tori! Okei, minun vuoroni. Mikä on tumma ja salaperäinen, aivan uppo-outo, joka voi hyvinkin syödä ja sulattaa meidät ruotoiksi? Miksi kysyminen on miehille niin vaikeeta? Ei tämä ole mikään miesten juttu, käsitätkö? Vaan itse suojelua. No haluatko pois täältä? Tietysti. No ei taida onnistua, jos ei me uskalleta edes yrittää. Niin, mutta Tori, sinä et täysin ymmärrä. Ihan tosi. Luottasit vähän. Hyvä. Hei, anteeks! Huhu! Hei, pikkune! Morjens! Älä mökötä, sano hei! Tervehdys! Hänen poikkansa Bingo! Nemo! Vietiin Sydneyin! Jeps! Ja on tosi, tosi tärkeetä, että me päästään sinne Sassiin, joten osaat sä auttaa! Älä ujostele, pikkune! Tuus nyt! Tori! Minä olen pikkanen. Minusta tuo ei ole niin pikkanen. Ai, siis iso kala, iso valas. Okei, puhutaan siis valasta. Kun täytyy löytää hänen poika. Mitä teet? Onko tuo muka valasta? Voiko kertoo meille Tori, tuota ei tajua muikkukaan. Noniin, sinne meni. Tuutakaa! Ei se enää tule, koska loukkasit sitä. Ehkä väärä murre. Tori! Tuo ei ole valasta. Kuulostat ihan vatsavaivalta. Lisäisikö vähän ryhästä? Ei mitään ryhästä. Tuo on sairasta. Aika ovempaa, hä? Lopeta jo! Liikaa miekkaa. Oliks miekka valasmaista? Ei sinne päinkään. Tuo ei kuulosta yhtään miltään. Ties vaikka sillä olisi nälkä. Älä höpsi, valat ei syö kaloja, vaan grilliä. Oi, kato, grilliä! Tori!